Omaisen kuolema on yksi elämän raskaimmista tilanteista ja surun keskellä on asioitava monen tahon kanssa. Käydään yhdessä läpi, mitä Kelan kanssa kannattaa hoitaa kuntoon omaisen kuoleman jälkeen. Ihan ensimmäiseksi on tärkeää ilmoittaa omaisesi kuolemasta Kelaan. Jos omaisesi on saanut Kelasta etuuksia, ilmoita hänen kuolemastaan Kelaan mahdollisimman pian liikamaksun välttämiseksi. Sairaalat ja hoitolaitokset välittävät kyllä tiedon potilaansa kuolemasta Digi- ja väestötietovirastolle ja sieltä tieto etenee myös meille Kelaan, mutta tässä voi kestää. Kela maksaa esimerkiksi eläkettä sen kuukauden loppuun, jonka aikana eläkkeensaaja on kuollut. Eläkkeet ja muut etuudet peritään takaisin, jos niitä on maksettu liikaa. Puolison kuoleman jälkeen sinun täytyy myös tarkistuttaa oman kansaneläkkeesi määrä. Ja jos sinulla on ollut maksussa eläkkeensaajan asumistukea, sekin täytyy tarkistaa. Jos et ole saanut asumistukea, Kelassa voidaan selvittää oikeutesi asumistukeen ja tarvittaessa myös muihin Kelan etuuksiin. Kelan verkkosivuilla on muistilista niistä asioista, jotka täytyy hoitaa, jos puolisosi tai muu omainen kuolee. Siellä kerrotaan esimerkiksi tahot, jonne kuolemasta pitää ilmoittaa. Kela.fin listasta löytyy myös tietoja perunkirjoitukseen ja hautausjärjestelyihin liittyen. Tässä kohtaa on hyvä mainita, että Kela ei maksa hautausavustusta, mutta sitä voi hakea esimerkiksi vakuutusyhtiöltä tai hyvinvointialueen sosiaalitoimesta. Perehdytään seuraavaksi leskeneläkkeeseen. Suomessa on 2 lakisääteistä perhe-eläkejärjestelmää, jotka täydentävät toisiaan. Kelan hoitama perhe-eläke perustuu kansaneläkelakiin ja työeläkejärjestelmän perhe-eläke perustuu puolison työ- tai yrittäjäeläkkeeseen. Leskeneläkettä voi saada sekä työeläkelaitoksesta että Kelasta, jos edellytykset täyttyvät. Kela maksaa leskeneläkettä alle 65-vuotiaalle leskelle. Käydään läpi, mitä leskeneläkkeeseen kuuluu. Kelan maksama leskeneläke muodostuu 2 osasta, alkueläkkeestä ja jatkoeläkkeestä. Alkueläkettä maksetaan enintään 6 kuukauden ajalta puolison kuolemasta. Maksaminen päättyy kuitenkin, kun leski täyttää 65 vuotta. Avopuoliso voi saada alkueläkettä vain, jos hänellä ja kuolleella puolisolla on yhteinen alle 18-vuotias lapsi. Alkueläkkeen jälkeen Kela voi maksaa jatkoeläkettä. Se muodostuu joko perusmäärästä tai täydennysmäärästä tai näistä molemmista. Leski on oikeutettu jatkoeläkkeen perusmäärään, jos hänellä on kuolleen puolison kanssa yhteinen alaikäinen lapsi tai hän asuu samassa taloudessa oman tai puolisonsa alaikäisen lapsen kanssa, joka asui taloudessa myös puolison kuollessa. Pienituloinen leski voi olla oikeutettu jatkoeläkkeen täydennysmäärään. Täydennysmäärään vaikuttavat lähes kaikki tulot. Varallisuus ei kuitenkaan vaikuta. Katsotaan seuraavaksi, kuka voi saada leskeneläkettä Kelasta. Jos sinulla on puolisosi kanssa yhteisiä lapsia, voit saada leskeneläkettä, jos menitte naimisiin tai rekisteröitte parisuhteenne ennen kuin puolisosi täytti 65 vuotta.
Jos teillä ei ole yhteisiä lapsia, voit saada leskeneläkettä vain, jos kaikki seuraavat ehdot täyttyvät. Olit vähintään 50-vuotias, kun puolisosi kuoli. Olit alle 50-vuotias ja puolisosi alle 65-vuotias, kun menitte naimisiin tai rekisteröitte parisuhteenne. Olitte naimisissa vähintään 5 vuotta. Jos olit puolisosi kanssa avoliitossa, ehdot ovat tiukemmat. Ne on lueteltu Kelan sivuilla. Työeläkelakien mukaisesta leskeneläkkeestä saat tietoja puolison työeläkelaitoksesta tai eläketurvakeskuksesta. Käydään lopuksi läpi, miten leskeneläkettä haetaan. Lomakkeella leskeneläke voit hakea Kelan ja työeläkelaitoksen myöntämää leskeneläkettä sekä jatkoeläkkeen perusmäärää. Jos sinä tai puolisosi olette asuneet tai työskennelleet ulkomailla, täytä lisäksi liite U, jonka nimi on Asuminen ja työnteko ulkomailla. Jos olet pienituloinen, jatkoeläkkeen täydennysmäärää voit hakea lomakkeella leskeneläkkeen täydennysmäärä. Hakemuksen voit toimittaa joko Omakelassa, PDF-muodossa tai postitse. Tarvittavat liitteet on kerrottu hakemuslomakkeessa.